Try so hard to seek you out and be myself and not impersonate. Tried so hard not to walk away when the things don't go my way. I still carry on just the same. Kiitos. I always been strong. Kiitos. Pystytkö vetämään mitään ilman skittaa? For sure. Sorry about that. Vaikka Maroon 5 käyks? Käy oikein. Ba-ba-boom. This love has taken its toll on me. What she said goodbye too many times before, and her heart is breaking in front of me. I have no choice, 'cause I won't say goodbye anymore. Kiitos. Sini. Kyllähän sä oikein tommonen kovan luokan viihdyttäjä näytät olevaa, että kyllä tos niinku... Se on hienoa nähdä, että kuinka paljon sä nautit tosta esiintymisestä. Ja ei välttämättä toi laulu nyt ole ihan vielä semmoista niinku tajunnan räjäyttävää, mutta ei se aina välttämättä tarvii ollakaan. Tuo oli hauskaa, kun sä vedit tuota biisiä, niin en mä tiedä, katoit sä muitakin, musta tuntuu vaan, että sä katot mua. Ja se oli jotenkin tosi piinaavaa ja tarkoitan sillä, että se oli aika hyvä, se piti otteessaan. Musta sä lauloit hyvin, mutta sä lauloit aika hiljaa ja aika varovaisesti. Sä oot kaksi eri miestä, että kitaran kanssa sä olit vähän tollain hiljainen ja ujo. Ja sit kun se poistettiin tosta yhtälöstä, näytti siltä, kun sulla olisi niinku lääkkeiden vaikutus loppunut. Sini, jatkoon vai ei? Mulle joskus aikoinaan sanottiin, että muusikon renttuisuus tulee joka tapauksessa, että niin olisi suorastaan rikollista olla sanomatta samaa sulle, eli jatkoa. Jos lupaat laulaa vähän kovempaa ja rohkeammin ensi kerralla, niin jatkoa. Laitetaan rokki soimaan. Kyllä sä mun puolesta oot jo hankkinut itsellesi teatteriviikonloppuun flabat. Cha-ching! Come again. Alright. Come back. Yes. Starataan. Yes. Vedetään entistä. Jemi, hyvä. Nähdään. All power. No, et saatana, kun on tollanen niinku kivan näköinen nuori kundi, niin ihan varmasti niinku trubadurikeikkaa niinku valkoviinibaarien nurkkiin piisaa.